yleisö. Tänään on mennyt tasa-arvoinen avioliittolaki läpi. Nyt me nähdään, että mitä kaikkea vaikutuksia tällä on. Me ollaan valittu 5 vierasta, jotka kuvastaa tämän lain vaikutuksia. Mut nyt ensin pari homovitsiä. Tykkäätte homovitsästä, eikö niin yleisö? Okei, no niin. Miksi homot ei voi laskea 70? Koska niiden suoja täynnä ja 69 kohilla. Kiitos, kiitos. Säkin nauraat siellä. Okei, seuraava. Miksi kana ylitti tie? Et sä tiedä mitään. Koska sä tiedät toisen puolen homobaari kanala. Joo. Mennään nyt vaan suoraan näiden vieraiden luokse. Yleisö! Mestari poistuu. Ai niin, mä unohdin housebändi. Hirit räjähtävät terroristit. Nyt kun tasa-arvoinen avioliittolaki on mennyt läpi, niin meillä on ensimmäisenä vieraana veljen ja koiran kanssa naimisiin mennyt henkilö. Mitkä on ensi fiilikset? Mä en ole koskaan ollut näin onnellinen ja siis vihdoinkin saa tehdä just sitä, mitä sydän sanoo. Eli kun se laki meni läpi, niin tää oli ihan pakko vaan heti mennä veljen ja koiran kanssa naimisiin. Ei ollut mitään muut vaihtoehtoa. Siis ei mitään muut. Sä et tiedä, miten kauan me ollaan odotettu tätä tilannetta, niin vihdoinkin onni on tapahtunut. Missä sitä meinaatte viettää kuherruskuukautta? Tuolla olisi aika hyvä koiratarha, sellaista. Mä tiedän, että sä tykkäsit, mutta se on siis niin hyvin sisustettu. Siellä on luita pitkin seiniä ja vähän merkkailtu jo valmiiksi. Ja sellainen likainen peitto, missä me sit kuherreltais. Aivan mahtavaa, hei! No mutta hei, meillä on seuraava vieras tässä tulossa, eli lapsitehtailija ja traumavauva. Miten sä päätit aloittaa tuo lapsitehtailu-ura? Heti kun tämä laki tuli voimaan, niin mä näin siinä tilaisuuden ja sama kuin kirpputoreilla, niin ylimääräisesti pitää päästä eroon. No, paljon tuommoinen lapsi maksaa? Onko sulla jotain erilaisia lapsia? Onko sulla jotain eri väriä tai eri kokoa? Mulla löytyy vihreät lasta, inkkarilasta, neekerilasta, kaiken näköistä lasta, niin kuin mitä sä voit vaan kuvitellakaan. Aivan mahtavaa, hei. Mutta jutellaan nyt vähän tuolle traumavauvalle. Millä tavalla olet nyt traumatisoitunut, kun tasa-arvoinen avioliittolaki on mennyt läpi? Minä olen traumalapsi. Minun vanhempani ovat homoja, enkä ymmärrä kahta kikkeliä. Kaksi pimppiä tekee minut myös hämmentyneeksi. Miksi? Miksi elämä on näin kummallista? Minä haavoitun sisältäpäin. Aivan vitu hienoa. Seuraavaksi meillä on vieraana aborttinainen. No se kuulemma abortoit 6. Miksi teit näin? Oli ihan pakko. Miksi oli ihan pakko? Tasa-arvon takia. Ai tasa-arvoisen avioliittolain takia? Aivan. Sä ootkin asian ytimessä. Sä oot kuulemma repes pillu 6 eri kohtaa. No, sellaista sattuu. No mut hei, soittele mulle, niin tekstailla vähän. Ja seuraavana meillä onkin vieraana itse Jesse. Tervetuloa, Jeesus! Jeesus, miksi sä rankaset homoja? Koska he harrastavat sodomiaa. Johtuuko tämä tasa-arvoisesta avioliittolaista? Jetsulleen. Maksaako joku sulle tästä? Seurakunnat maksavat tukea, että tuollaiset sinun kaltaisetkin pääsevät rippileirille. Eiköhän me nyt siirrytä sitten seuraavaan vieraaseen. Joka on itse asiassa itse Man in the House. Seuraavaksi meillä on itse asiassa Lucifer.
Miksi oot täällä? Maailman pahuus on valloillaan, homostelu on noussut äärihuippuunsa. Totta kai mä tuon tappalan kakust itselleni. Onks siis kakkonen ykkönen? Aivan. Onks jotain muuta niinku mitä sä kannatat? No kaikkee pahaa. Mites tää on niinku paha juttu, niin... Sano se, mitä mun pitäis tehdä? Koiren kanssa naimisiin menemistä, moniavioliittoja, abortteja, heteron ihmisoikeuksien menettäminen. Tähän kaikkeen tasa-arvoinen avioliittolaki on johtanut. Tasa-arvo on perseestä.